Joo, eli sitten mennään. No niin jo. Käspä. Hei, anna. No niin, nyt mä näen yhdessä vähän se, tätä tietä. No niin. Mä näen tätä aika vähän kyllä taas, oi saatana. Joo. Mitä menee näin? No, riittävästi joo. Kuinka iso tää oli tää tota? Joo. No niin, nyt mä laitoin niinku... Ei no, radalla ollaan siis. Radalla. Olen. Sun ääni ei sit kuulu, mutta no on. Ihan sama. Oi. Mun täytyy vielä editoida tää video sitten. Kun mun nauhoitus meinaa päällä, niin... No oikeastaan ei se... Oikeastaan haittaa. No joo, ja sit tupeen, niin... Mulla menee ehkä maks 15 minaa. Siis riippuu kuinka pitkä mä teen. No jaa. Tuleeko? Kui saatana. Tää sä saat mut kiinni tässä kuitenkin. Oo, saakeli. Ei saatana. Vitsit. No joo. Ei se mitään. Mä joudun kuitenkin vähän katsomaan tätä. Tää on taas pikkosen. Kyllä mä sen velan näen. Mikä on sopiva? Oi, saakeli. No niin. Niin, vittu. No mä arvasin, että mä en näe paljon paskaakaan. No hyvä kun näkee, se oli kiva josta. Mä kiva jo muutenkin. Niin. Mua ei mene äänettömästi. Kyllä. Sellaista. Joo. Jep. Oi saa. Peve. Oi. En oo vielä mennyt. Kuinka pitkä lata tää on muuten? Joo, en minäkään. Että tota. Hieno koori kyllä taas vaihteeksi. No, kyllä se näinkin menee. Noin. Hyvä kun tietää missä reunat menee. Se on vähintä mitä voi tietää. Vai kuinka? Jep. Se täällä on vähän oikeeta, kun vähän pitää kuotella välillä ja katsoa taakka. Ui, hyvä ne aiko. Noin. Miettii, mä en ole koskaan tätä ajanut, niin ne voi olla muuta, että...
Joo, saat. En tiedä. Voisi joskus kokeilla, mutta ihan oikeastikin käytännössä. No ei vaan siis VR:ssä. Vitsit. Kun tässä helpaantuu vähänkään, niin näkee, että ei kannata helpaantua. Vielä olen täällä. Ui, hyvänä aika. Vielä olen täällä. En ollut. Äsken olin, mutta en ole enää. Ui, jumalauta. Oikeska. No ei se mitään. Puhuis sen kanssa vaiheen yöauhassa, niin tuun kohta sinne piekkoon. Hyvä paskan vaiheet. Oh, oi, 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 oi. Mua ei todellakaan tietoa. Kauan minä olen ajanut. No ihan sama. Ihan sama, ihan sama. Ei voi tulla, koska mulla on omat äänet. Ei voi tulla. Niin. Mut mä en laita. Mulla ei tai ole. Joo, mulla ei kai oo se päällä, koska... Et mulla ei oo se päällä. Ui, saakeli. No niin. No niin. Tää on ihan hullua. Ui saa. No niin. Vaikeempaa kuin mä luulinkaan. Oikeesti tää on aika vaikeeta tää ajaminen. Mettää. Saa tästä kopioikkia. Ui saakkeeli. No niin. Joo, se meni. Välillä vaan yhdessä vaiheessa meni, mutta no pikkuikoi. Ai niin, sen kanssa ketä sä näytit? Ai, hetkinen, aidotettua maalaista tietä. Oi, se on peli. Noniin, noniin. Mä feilasin, koska mä tiedän kumpaan suuntaan pitää mennä, niin... Mulle tullaan sanoa tästä kyllä vielä joko päivää. Ehkä. Vai onko? Mä vedin vähän feiliks. No. Vittu. Mä tein sellasen tyhmän. Aivan toppia.
Kuule. No niin. Jaa. Mä feilasin tän. En tiiä. No ihan sama. En tiiä leikkaanko mä tota yhtä kohtaa pois tästä ollenkaan. No mietin mäkin vahingossa vähin pois alusta. Ihan vahingossa. Suova. Yes. Aika lähellä sitä paikkaa. Kuinka iso suova tässä on? Ja sit siinä on vielä... No niin! Tosin... Tota... Joo. Auto meni kellalleen, kyllä. Vähän. What the? Oliko sinne sellainen siirto siinä avautuksen jälkeen? Ei. Ai onko? Siltä taas joku vanno siltä, no niin. Hello, hello. Pikku hetki, kun mä saan tän auton tonne noin. Noi! No niin. Kyllä kelpaa. Voinko tuo kyytin, kun mä oon täällä roottelemassa? What? Siis mä oon täällä parkkipaikalla. Ai saatana! Mä oon täällä niin, mä oon täällä jo oottamassa. Hi is me... YouTube. Ei, mit? Mä sanoin, että hi minua YouTube. Sanoin hi minua YouTube kanava. No, mä en taas. Mä en osaa todellakaan, mun pitäis opetella. Hi YouTube. YouTube, YouTube. No, haluut sä noille sua? Eee, sanoin vanniksen. What? Joku autolla. No joo, vois mennä kyytiin. Opikse.
that's a good day. Come on! Siis mitä toi yksi niinku... Halo! What? Voi vittu. Is Finnish. Me Finnish. What? Me Finnish. Fine. Mä vähän... Mi... What the... Joo. Mä lensin niinku... Ihan kivasti. Ja mä vähän niinku oottelen tässä sua. Joo. Joo. Mun koiviin se kuuluu. Mä oon täällä! Perkele. Kuku. Oota. Mä muuten kuuntelen tosta, että... Ei se kuulu. Ihanaa. Noni. Kätevä. Oiko? Jaa. No, ei se haittaa. No, mä saan siitä kuitenkin sillä, että mä saan musiikin siitä pois kuitenkin, niin ei se ole niin justiinsa. No, kun siinä on sellainen tietty juttu. Thanks. En mä saa tästä copylikea välttämättä. Joo, en mä tus... No... Ihan YouTubesta. Välttämättä. No... On mua yksi palautus, että semmoista. YouTuben puolella. Vaikea sanoa. No ei se mitään. Kyllä näin. Kyllä huomasin. Mä voisin muuta... Mä en oo ees hirveen kauaa! No niin, nyt mä näen ees jonkun pelaa. No, toi intro on ihan fine. Mä teen sen vielä paremmin. Intro on sitten, kun mä saan tän videon ulos. Tässäkin menee joku näin aika. Ei ole vielä, koska mua on nauhoitus edelleen päällä. Ei se oo siinä. Mä jonkun päivän nauhoitan, että mä saan... Semi-hyvin, eikö? Semi-hyvin vai minkä? Mitä hittaa?
No joo, myönnetään. Nehän on niitä pahimpia. No, ei mun ääniä nyt tällä kertaa tarvitse pistää, kun mä tiedän sen, että sitten jossain vaiheessa silleen, no niin, oi, mua kävi tolleen, mutta mä menin katolleen. Kyllä. Aika nätti veto oli kyllä kieltämättä. Kyllä. Kyllä. Tää vähän laki tai pomppii tää paikka. Siis mua jostain syystä pomppii tää paikka. Se ei kyllä pysy. Eikö se vaiho? Ja. Se oli nopeeta. Vittu, mua näkyy, että sä oot näkymätön. Sille, what? Kyllä. En tiedä, kuule. En tiedä. Mutta jos olisi vähän... Tökkäseekö suuakin tää mappi silleen? What? Mikä? Mikä se oli? No, aion mä sen päivän pitkän videon tästä tehdä, että... Tsekkaa auto, hei. Kuin niin. Mitä ei... No. Mä en oo edes niin pitkä. Että ei siinä. Kuinka pitkä mulla on jalat? Joo. Se, oi jumalauta. Niin jatketaanko matkaa, perkele? Joo, ei vähän. Ilman ongelmitta. Kyllä se vähän tökki, no, ton saa. Joo, mä huomasin kanssa. En tiedä. Mua ei ainakaan ollut. Mua ei ollut ainakaan. Mitä? Mulla ei ollut. Siis tää peli kyllä vähän kusettaa vähän. Mitä? No, mii? Okay. Peli niinku vähän niinku, joo. Aiot saada takaspäin mennä. Aa, sä peruutat. Joo. Kyllä sen oikein menee. Mä vaan näet taakse.
No niin, ja totta. Eikä tiellä näy mitään. Tyyli, joo. Peli vähän tekee niinku seivat. Mitä hittoo? Peli oikeesti. En tiedä. Ai vähän pukittaa. Se voi olla mahdollista. Tai ei mahdollista, katsotaas. Mä en näyny vielä semmin hyvin tossa mapissa. Pelkele. Näyny yöttävän hyvin vielä tästä. No mitä? Ei vaan siis tosta webbikameosta. Vaan selvitetty. Se on tuossa 6. Vasta. No tänään video, niin... Mitä siihen? Tänään jos mä teen videon, niin... Tää tulee tänään kyllä tupeen. Muutama editoinnin jälkeen. Ehkä. Ai ei. Menit sanomasta se. Mit? Tää peli ihan tahaten tekee jotain. Nyt saa olla hyvä jos toimii. Kun muakin on välillä täydet netit tossa. What the f... Pelin logiikat on kyllä. Jaa. Tää on ihan hyvä. Vai? Joo, mä kuulen tää huudon. Joo. Sä oot ennenkin ajanut. Kyllä mä oon kuullut tälle miksei joskus. Kyllä. Niin. Ihan hyvää tätä tökkimistä.
Mä oon samaa mieltä. Auton vaihto. Pitää katsoa sit peliä kun mennään, niin pitää katsoa. Joo, mä huomasin. Mä huomasin. Jep. Kyllä. No tykkäsyt on hyvää. Niinku vai. No, niin. No, mut mä en tiedä sitten kuuluuko se mun ja niitten jonontevaisten keskustelu. Kyllä. Mut mä en tiedä sitten kuuluuko mun ja niitten jonontevaisten keskustelu. Tästä katsoa jossain vaiheessa kuuluuko. No. Joo. Kuulostikin siltä. Jossa. Laki. Täällähän nää muut on näköjään. Kuvaa hyvin näitten keskustelun. Äijä lähti autosta. Okay. Shit. No . Pääsit sä sit. Kummalla puolella latti? Ah, se on sillä puolella. Jaha, te kaksi jäi selle. Kuku. Mitä?
Ei sitten. Niinku... miten meni näin niinku... Mitä? What happened? Ja mitä sä siellä teet? Tää peli niinku tekee aika... Niin, mennäänkö sillä vai millä mennään? Täh, what? Pielaki joo. Oota. Okei, mä oon tän katolla. Come here! Sanoin noille muille. Ja oikein. Come here! Oliko? Come here, guys! Niin sitten! Ei sitten! Ei väkisi! Joo! Joo, mä... Joo, tökki... mä oon muuten tän katolla. Kyllä, mä oon tän auton katolla. Tökki vähän. Jaa. Jep. Mä taisin sanoa ton muuten kameralle ton jutun. Ehkä. No se en onneksi. Kaksi sanaa aina. Taisin sanoa. No pitää sit kuunnella jälkikäteen. Ehkä. Siis tunnin mittainen. Siis kauanko mun pitää vielä niinku tehdä? Jokunen. Ja sitten editoida se vielä se vähän päälle tunti. Ei vaan mun pitää editoida muutenkin se video sitten. No, riippuu kuinka pitkä se on. Se riippuu siitä aina. Joo, olen. Kyllä sä saat tän vielä. What? Kyllä sä saat tän vielä, kuule. Menevään. Ehkä. Ja huomasin. Taas on vasta kyllä vähän. No niin. Tuppa se sieltä päätä vielä. Joo, sieltä. Kiitos. No niin. Ja. Mikäs tässä ollessa mennessä? Nehän olisi mahtunut tän paikan sisään tai tän jutun sisään. Mikä nyt jökkii tässä paikassa? Taas niinku. En tiedä vaan mikä jökkii täällä. Taas ihan selkeästi. Mua jökkii vähän mappi. Vähän jökkii mappi, mutta ei paljon.
Mulla saattaa olla vähän. Jos tää jaksaisi sen tunnin, niin helpostikin. Sulla niin kyllä se ilmoittaa kyllä. Oon mä jossain vaiheessa tehnyt tunnin videoitakin. Skyrimistäkin tein. No niin. Skyrimistäkin mä oon tehnyt videon. Siis ihan joku tunnin, oisko. En mä nauhoittamalla, mutta liveä striimaamalla. Hyvin se kävi. Ihme, että ei ole kysellyt. Ihme. Huomenna. No ainakin viestit on laitettu. Minä laitoin äsken viestiä, mutta ihan sama. No. Mun pitää suunnilleen 7 asti tässä olla. Sun ääni kuuluu aika hyvin. Vai? What? Olen. Okei. Okay. Disko, että ei näköjään tykänny. No joo, jos mä teen liveä samalla. Ei liveä, vaan nauhoitan samalla, niin ei ihme. Ihanaa.